cat. Moreover, if thy brother shall trespass against thee, go and tell him his fault between thee and him alone. Hold on a second. You need to be quiet. I'm reading. Get in bed. Get in my bed. Jazzy. If he shall hear thee, thou hast gained thy brother. But if he will not hear thee, then take with thee one or two more. Then in the mouth or two or three witnesses every word may be established. Get up here and lay down. And I don't want to hear not a word out of you, because if I hear a word out of you, you're going back in your room. And if it shall neglect to hear them, tell it unto the church. But if he neglect to hear the church, let him be unto thee as the heathen man and a publican. Verily I say unto you, whosoever ye shall bind on earth shall be bound in heaven, and whosoever ye shall loosen on earth shall be loosened in heaven. The word I found was publican, and a publican is a collector of taxes among the Romans. A publican was a farmer of the taxes and public revenues. They were considered oppressive. That was the only one. Back to you. Okay. Again I say unto you, that is, two of you shall agree on earth as touching anything that they shall ask, it shall be done for them of my Father which is in heaven. For where two or three are gathered together in my name, there am I in the midst of them. Then came Peter to him and said, Lord, how oft shall my brother sin against me? For I forgave him till 7 times. Jesus saith unto him, I say not unto thee until 7 times, but until 77 times. Therefore is the kingdom of heaven likened unto a certain king which would take account of his servants. And when he had begun to 90 on hyvin yksinkertainen liittymä. Voimakytkin on myös käytettävissä kuvaruudun sulkemiseen. Lähettimen muut toiminnot jäävät päälle. Seuraavaksi meillä on ääniasennin. Tämä asennin sallii meidän kääntää ääni ylös tai alas. Sallii tai kieltää vox-toiminnat, yhtä kuin toimia kytkimenä, kaiuttimen tai korvakuulokkeiden välissä. Seuraavaksi meillä on monitoimiasennusnuppi. Monitoimiasennusnuppi voidaan määrittää suorittamaan useita toimintoja. Tässä tapauksessa olen asentanut sen toimittamaan taajuuden mittakaavaa ja vesiputousasteikkoa. Se on yksinkertainen toimintajärjestys, mutta minä viittaan sinua G90 käsikirjaan, mitenkä käyttää sen ominaisuudet. Seuraavaksi meillä on päävalitsin-nuppi. Muuttaa taajuuden, säätää rajoitukset, hyväksyy muutokset. Tässä harjoitustehtävässä sinä näet, että minä olen käyttämässä päänuppia asettaakseni radiolähettimen voiman. Radion päällä on toimintatila ylös- ja alasnapit. Meillä on taajuusalue ylös- ja alasnapit. Nämä ovat suhteellisen kohtalaisesti itsestäänselvät. Nyt katsastetaan sarjanappeja. Esiaktivointi, ennaltaehkäise vaimenin, esivahvistin, esiaktivoi, ehkäise äänen kompressointi. Tämä seuraava painike on melun vaimennin. FL on filter low. NB noise blanker. Luonnollisesti se sallii. Voit ottaa käyttöön tai poistaa käytöstä melun vaimennimen. FH on filter high. Kun sitä käytetään toimintopainikkeen kanssa, jonka avulla voit säätää suodattimen korkeaa leikkausta. Tämän seuraavan painikkeen avulla voit mennä kaikkien AGC-asetusten kautta. Hidas, nopea, automaattinen tai pois käytöstä.
Sen avulla voit myös ottaa käyttöön tai poistaa käytöstä kaksitaajuinen toiminta. Rivin viimeinen painike, VM, vaihtaa taajuuksien välillä ja kanava ja muistimoodi, joten emme voi käyttää sitä ennen kuin tallennamme taajuutta muistiin. Tätä varten siirrymme ylimmälle painikeriville. Napsauta M2VMC ja tallenna taajuutemme muistiin. Kun meillä on muistiksi tallennettu taajuus, voimme mennä eteenpäin ja käyttää sitä alempi VM-painike nyt. Jos painamme pitkään, että VM-painike, otamme käyttöön kutsumerkki editorin. Nyt kun käynnistät radiosi, kutsumerkki tulee näkyviin, joten nyt käytetään toissijaisia painikeen ominaisuuksia. Järjestelmävalikkoon. Kun toimintopainiketta painetaan ja se on käytössä, voit käyttää joidenkin näiden painikkeiden toissijaisia toimintoja. Radiossa toimintopainikkeen pitkään painalluksella pääsemme itse järjestelmävalikkoon muokkaamaan näitä asetuksia. Seuraava painike on AB-painike ja vaihda ensisijaisena tausta VFOn välillä. Klooni VFO A VFO B. Kun tätä painiketta painetaan, se vaihtaa ensisijaisen ja tausta VFOn välillä. Jos käytät tätä painiketta yhdessä toimintopainikkeen kanssa, VFO A kloonataan VFO B:ksi tai päin vastoin. Joten nyt katsotaan antennivirittimen painiketta. Kun haluamme käyttöön antennivirittimen laitteessa, painamme lyhyesti antennivirittimen painiketta. Aloitamme virityksen painamalla pitkään antennivirittimen painiketta. Zigussa ID:ssä on siihen liittyvä ominaisuus. Zigu 90 on siihen liittyvä ominaisuus, jonka löydämme painamalla pitkään virtapainiketta. Tämä mahdollistaa 1 kHz leveyden SWR-pyyhkäisyn bändissä, jossa olet. Voit myös vaihtaa nopean ja hitaan kaistan leveyden SLWR-pyyhkäisyä varten sekä muuttaa kaistan leveyttä 1-5 kHz välillä. Olen varma, että saan tästä ominaisuudesta paljon hyötyä. Antennin rakentaminen tietysti testaamme sen kanssa, kuten saatat odottaa. Toinen virtapainikkeen takana piilotettu ominaisuus on itse asiassa kyky säätää lähetin tehoa. Kun käytämme tätä virtapainiketta yhdessä toimintopainikkeen kanssa, voimme myös säätää mikrofonin vahvistusta ja valita joko mikrofonin tai linjatulon. Nyt 2 virtapainikkeen painauksella voimme säätää kynnystämme. Tämä on yksi ominaisuus, jotka auttavat radiota suojaamaan itseään käyttäjältään. Nyt päästään avain eli key-näppäimeen. Näppäin vaihtaa CW Morse-akkostoimintopainikkeen asetuksia. Avainpainikkeen avulla voimme selata näkymää ja säätää Morse-akkostoimintaan liittyviä asetuksia. Voit myös painaa pitkään näppäintä ottaaksesi Morse-akkosdecoderin käyttöön. Itse asiassa mielestäni tämä työkalu on loistava tapa parantaa Morse-akkostaitojasi tai käyttää sitä linjassa kopioinnin harjoittamiseen. Seuraava, ota painikkeen lukitus käyttöön, eli key-painike, tai poista se käytöstä. Selaa näytön DIM-asetuksia, jotka ovat virran säästöhemmennysnappi. Lukitus painikkeeseen. Keskity. Voimme siirtyä alas lukituspainikkeeseen. Lock.
Siinä on 2 ominaisuutta. Ensinnäkin sen avulla voi lukita kaikki painikkeet ja valitsemet radion etupuolella. Toiseksi sen avulla voit selata näytön himmennysasetuksia. Tämä ominaisuus on hyödyllinen säädettäessä päivänvalon kirkkautta sekä minimoida virran jännityksen ja muistaa, että meillä on myös mahdollisuus sammuttaa näyttö kokonaan virtapainikkeesta. Reaaliaikainen suodatin manipulaatio, kun katsomme tällaista radiota yleensä, haluan yrittää pitää itseni kuivana ja tunteettomana, joten et saa mitään käsitystä siitä, mitä mieltä olen tietystä radiosta. Siksi olen jättänyt suosikki etupaneeli ominaisuuden tähän asti. Yksi painallus monitoimii anturin kaista leveyttä varten. Toinen painallus säätää keskitaajuutta ja se on luonnollisesti suorittimiemme käsittelyä. Suorittimia, joita voidaan käsitellä reaaliajassa. Nyt QSOn aikana näytin jo sinulle, kuinka huippuluokan matalaa leikkausta säädetään aiemmin tässä videossa. Mutta reaaliajassa haluamme säätää kaistan leveyttä ja haluamme säätää keskitaajuutta. Tämä tehdään yhdellä tai kaksoisnapauttamalla monitoimilaitetta kylmemmässä säätämään kaistan leveyttä ja keskitaajuutta. Käyttäjän näkökulmasta ominaisuuksien manipulointi riittää yhdellä napauksella monitoimikooderilla. Minun näkökulmastani ne ovat juuri siellä, missä niiden pitääkin olla, eivätkä ole niin piilossa monitasoisen valikon takana. Hyvin tehty Zigu Rain vasemmasta puolelta löydät 2 liitäntää. Ensimmäinen tai ylinliitäntä on kuulokeliitäntä, toinen kuulokeliitäntä on Cat Control. Näytön sarjaportti Cat-ohjusportti, joka tekee myös näytön laiteohjelmiston päivittämistä laitteiston vastakkaisella puolella. Meillä on vastakkaiset sivuliitännät. Yksi RJ15 mikrofoniliitäntä. Mikrofonin tuloportti näyttää RG45 ja muuten suurinta osaa radiota voidaan ohjata mikrofonin kautta. Nyt voimme mennä radion takapäähän tarkistamaan vasemman puolen portit ja liitännät. Meillä on antenniportti vieressä ja meillä on morsekoodin näppäilemme vieressä meillä kommunikaatioportti. Siis pannusovittimillesi tai SDRlle on tilaa yhdistää. Sitten meillä on lisävarusteportti tämän laitteen integroimiseksi ulkoiseen vahvistimeen tai äänirajapinta tätä tiloja varten ja lopuksi meillä on tasavirta sisääntulo, mutta luulen, että aiomme päästä eroon tästä liittimästä ja korvata sen virtanapoilla. Huomio! Tuo 2 metrin sauva-antenni. Varustaudu etukäteen. Työn jälkeen lauantaina ja keskiviikkona. 1. Hoida ostokset. 2. Pese pyykit. 3. Ponnistele, että saat kaiken tehtyä. Päivittäin aloitus. Kuuntele Ludlow Extreme Ownership MP3. Tee petisi heti. Juo espressoa 6 kuppia. Tee vihannes smoothie. Välipalana. Lue footprint kannesta kanteen. Tarkista, onko Antti paikalla. Perjantaina kävele työhön. Tuo 3 litraa vettä. Katso. Footsteps video 4 minuuttia. Ennen nukkumaan menoa. Ruotsinkielinen kirja. Sivu 106. Vastaa kysymykset 1-8. Katso 1 CSI Miami video.
ruoka, kauppa ja välipala. Pakkaa näkkäriä, pähkinävoi, hilloa. Pakkaa lusikka, purkin avaaja. Pakkaa puoli litraa veggie smoothie. Pakkaa auringonkukkasiemeniä. Pakkaa 1 purkki tonnikalaa. Pakkaa potassium aspartate ja 50 plus tabletti. Muista, tuo 3 tyhjää litrapulloa. Mene pesulaan ja täytä pullot vedellä. Polkupyörä. Muovipussin sisään. Ilmapumppu. Tarkista pikaisesti ilmanpaine. Rengaslusikat ja öljyä ketjuun. Pihtimet. Multijakoavain. Paikka kit ja musta paikka kit 2. Ja tuo sisuskomi. Muovipussin sisään. Kamera ja 3 jalka. Ladatut patterit. Muovipussin sisään. Ohjelmoitu BTEC-kännykkä. 2. Huomio. Pieni reppu kuuluu J-pole-antennia ja mobiiliantennia varten ainoastaan. Ladattu patteri. Mini RJ-kaapeli adapters. BL259 adapter. E. Muovipussin sisään. Pieni kissalapio. Muovipaskahanskat. Vessapaperia. Mini paska hanskapussi. Punkkipihtimet. Lots of ticks everywhere. Käsien desinfiointineste. Muovipussin sisään. Paperi ja mustekynä. Aurinkovoide naamaan ja käsiin. Hyttysmyrkky. Deet punkkeja varten. Tuo Hennessy Hammock. Saderessu. Saderessuköysi. Kun on kuuma, suorita radioyhteys ressun alla. Tuo sivuankkurit 6 kappaletta saderessuköysille. Tuo duct tape, saderessuköydet. H. Hennessy Hammock. Saderessu. Saderessuköysi. Operate radio under tarp when hot. Ankkuri saderessuköysille. Ja duct tape. Commit to the mission. Remind all to keep safe following distance so we can get through traffic later on. Execute and win. In front of everyone, put your helmet on your head. Ask everyone to check the tire pressure, and I'll place some oil on my chain, and I pump air into my tires, and I'll also have the kit. Take extreme ownership of the mission. Use the right hand signals when you see somebody flying over 60 yards behind. Give hand signal to stop. Focus on the bigger picture. Greet and welcome all new e-bikers to our team, and purposefully slow down when we get to the heavy-duty jeep trails in forest land. We don't want to have busted bikes on the first trip. FTX, Field Training Exercise. Stay focused, stay positive. Always wear the helmet and bring extra heavy-duty DEET and some water for the newbies. Reprioritize efforts to combat changing obstacles. Check weather report before leaving. In addition,
to radio gear. Bring fully programmed and fully charged 2-meter radio with dipole, rope, connectors, and red bag to hoist antenna if needed. Leaders, stay calm. Ahead of time, plan a break where there are trees on the route where everyone can stop. Take a 20-minute breather, look around, make a call on the radio 2-meter system. Quickly hook up the dipole, see if we can hit the system. Tell them we are from the FTA hiking club. Also see if the cell phone will work. Good times. Always bring a trail script and the orange FTA Trail Crew shirt and use a tripod to take a selfie. Upload it to YouTube when you get back home. Determine the highest priority. Remind everybody that we'll have a break at the Dollar General on the way back home where we can get some ice cream, water, and just relax and have a good time. And then we'll pedal the rest of the ways back home. And that should be all. Step back. Maintain the strategic picture. Move to next priority. Do not allow target fixation. Eliminate redundancy. Commit to the mission. Execute and win. Take extreme ownership of the mission. Focus on the bigger picture. FTX Field Training Exercise. Stay focused, stay positive. Reprioritize efforts to combat changing obstacles. Leaders, stay calm. Determine the highest priority. Step back. Maintain the strategic picture. Good times. Move to next priority. Do not allow target fixation. Eliminate redundancy.
Step 1. Walk down the trail about 200 yards with tripod and camera in backpack. Step 2. Find a 7-foot minimum length the counterpoise tree. Be aware poison ivy, poison sumac, and poison oak all grow mostly right next to the field where the antenna will be. Step 3. Check to see if there is another support mast tree at heading 70 degrees plus or minus 30 degrees max. Step 4. Make sure mast tree at no more 20 feet from the counterpoise tree. Step 5. Snap a picture of the counterpoise tree and another of the mast tree. Step 6. Now walk back up the road about 50 yards from where I came from. Step 7. Pull out the tripod. Step 8. Set the camera to video mode and activate video recording. Keep it on next 12 minutes. Step 9. Shoot and zoom in on 4 separate trees looking down the trail for setting my position. Step 10. Then continuously walk while holding the camera steady on the tripod toward the counterpoise tree. Step 11. Once at the counterpoise tree, shoot the video and zoom in on the counterpoise tree itself. Step 12. Keep camera running and focus on the mast tree. Step 13. Focus in on the mast tree and focus up to the top of the mast tree and zoom in again. Step 14. Tie the 100-foot long rope to the mast tree at elevation 8 feet or so. Step 16. Run the rope straight to the mast tree. Tighten the rope and run it 6 times around the tree. Step 17. Now use binoculars to find a hammock tree within 30 feet maximum distance. Carry the rope with you if it is heavily overgrown jungle type area. Again, be aware of poison ivy, poison sumac, and poison oak. All grow in that area next to the antenna. Be aware of fire ants. Be aware of thistles that are very sharp. Step 18. Do not forget the last time I had poison ivy. It was miserable. Remember what Uncle Grunkle said. There are also hornets, and they will sting clear through everything. Remember to dress right. Wear the light gear and the light boots. Step 19. Walk the rope to the nearest 2 trees that are around 20 to 23 feet apart. Step 20. Keep on looking for the 2 trees and carrying the rope. Also look for a 15-foot long branch for raising the antenna. Shoot 3 of these trees and zoom in on them in the same video shot. This will make it easy to find the place again the next time we stop by. Step 21. Repeat as many times as needed. Step 22.
Once found, videotape the location and focus in and zoom in on objects to make it easier to find the next time. Step 23. Check the hammock heading on the compass and focus the digital video recorder on the compass heading. Focus and zoom in and block reflections that will show on the lens of the compass. Make sure that these reflections are removed off the camera so that exact degrees show on the compass and the video recording. Step 24. Go back with the rope and properly secure the rope onto the mast tree so it is 5 feet above ground level. This rope is the rope for the blind people, or when it's very dark at night time. Step 25. Again, keep looking for poison ivy as usual. Secure the rope to the next brush or whatever is nearby available. Shoot another video heading. Place reflector on the rope at 2 separate places and 2 reflectors above hammock on the tarp guy ropes. Now set up the hammock. Step 26. Walk along the rope video recording the new setup location of the hammock. Step 29. Now pick up the 15-foot branch and bring camera. Step 30. Now go back to the mast tree. Step 31. Tie the yellow guy rope to the red lead-filled bean-filled bag. Secure the red bag to the large lifting branch. Throw it over the branch more than 25 feet up. It's okay to have the tip of the vertex radiator bent. Avoid doubling it on itself. Step 32. Snake the rope up the tree and secure it to the stake on the ground. Step 33. Use duct tape and a carabiner to secure the feed point. Step 34. Secure the feed point to the rope. Step 35. Do not forget the last time I had poison ivy. It was miserable. Step 36. Secure the vertex radiator to the rope with duct tape and hoist it up. Step 37. Secure the counterpoise to the other rope and duct tape it. And please watch the Xiegu 90 operations video, and it shows directly how to set up the straight key and how all the controls for the Xiegu 90 here are going to be set. And that's all. Don't forget to watch the video before setting it up. Always be as inventive as possible and use the antenna stick to secure the antenna when there isn't a notch or a branch on a tree nearby. With a long enough antenna stick, you can secure the antenna itself, and then remember to hide it after you're done. Here's the antenna stick. And see how it secures the antenna directly. It's nicely secured, temporarily of course,
just for holding the antenna up. And now here's the whole point. From this vantage point, you can see that the antenna is only about, say, 8 feet off the ground, which is more than enough distance in order to hook up the rig and then simply hook it up like that. Always listen to Extreme Ownership with Jocko Willink while recharging their cell phone and placing the antenna in place for maximum security and station operation. Set the station up right every time. Listen to Extreme Ownership by Jocko Willink and his co-author Leif.
Terve Antti, mites sulla menee? Mulla menee hyvin, no ja erittäin hyvä päivä. Ja aloitetaan vaan siitä, mistä oltiin. Kirjasta siis Big Book ja kappale Spiritual Experience. Siinä kirjan sivussa se on 567 ja sen Stora Book Study Guide tai Big Book Study Guide englanninkielinen versio on siis 72 siinä PDF:n sivussa. Ja minä voin vaikka aloittaa. Luen ensimmäisen kysymyksen. Oletko paikalla? Hyvä. Se sanoo, question 1, ensimmäinen kysymys. Upon careful reading, what do we learn is the product of a spiritual experience and spiritual awakening? Ja se lukee, the terms spiritual experience and spiritual awakening are used many times in this book, which upon careful reading shows that the personality change sufficient to bring about recovery from alcoholism has manifested itself among us in many different forms. Ja, okay, so tuon on tarpeeksi tälle päivälle. Ja me jatketaan sitten ensi viikolla. Mä katson tässä kalenteria. Sopiko keskiviikko kello 7 aamulla, siis Amerikan aikaa, joka on siis 13.00 Suomen aikaa? Ai hienoa. No tavataan sitten. Moi! Ai, hyvää huomenta Mika. Minä heräsin just muutama minuutti sitten ja kaikki menee hyvin täällä. Mitäs se menee siellä? Aloitetaan sitten vaikkapa sivusta 63. Mainiota. Du kanske tror att det här är ett extremfall. Kuiskaa hiljaa, hiljaa, hiljaa. Kuiskaa nopeammin, nopeammin, nopeammin. Kuiskaa hiljaa, hiljaa, hiljaa. Kuiskaa nopeammin, nopeammin, nopeammin. Fuck now! Kuiskaa hiljaa, hiljaa, hiljaa. Kuiskaa nopeammin, nopeammin, nopeammin.
Fuck now! Kuiska hiljaa, hiljaa, hiljaa. Kuiska nopeammin, nopeammin, nopeammin. Läs tyst, tyst, tyst. Läs snabbare, snabbare, snabbare. Viskar, viskar, viskar. Snabbare, snabbare, snabbare. Kuiska hiljaa, hiljaa, hiljaa. Kuiska nopeammin, nopeammin, nopeammin. Fuck now! Kuiska hiljaa, hiljaa, hiljaa. Kuiska nopeammin, nopeammin, nopeammin. Kuiska hiljaa, hiljaa, hiljaa. Kuiska nopeammin, nopeammin.
Fuck now! Kuiskaa hiljaa, hiljaa, hiljaa. Kuiskaa nopeammin, nopeammin, nopeammin. Fuck now! Kuiskaa hiljaa, hiljaa, hiljaa. Kuiskaa nopeammin, nopeammin, nopeammin. Kuiskaa hiljaa, hiljaa, hiljaa. Kuiskaa nopeammin, nopeammin, nopeammin. Kuiskaa hiljaa, hiljaa, hiljaa. Kuiskaa nopeammin, nopeammin, nopeammin. Kuiskaa hiljaa, hiljaa, hiljaa. Kuiskaa nopeammin, nopeammin, nopeammin.
Kuiskaa hiljaa, hiljaa, hiljaa. Kuiskaa nopeammin, nopeammin, nopeammin. Kuiskaa hiljaa, hiljaa, hiljaa. Kuiskaa nopeammin, nopeammin, nopeammin. Stop. Stop. Play the private video. Private cell phone root video 04 Extreme Ownership SAT VK2A.